Sailas ja veli tulossa perässä, eli valtiovarainministeriön valtiosihteeri Raimo Sailas. Ja Sailasten jälkeen kokoomuksen euroedustaja Ville Itälä vilahteli siellä taustalla tässä näin. Ja puolisonsa Sari. Ja taustalla uusi kansanedustaja, SDP:n Raimo Piirainen Oulusta. Hän tuli Liisa Jaakonsaaren tilalle eduskuntaan, kun Jaakonsaari valittiin europarlamenttiin. Ja tässä pitkä laahus poimutettuna. Ja sitten VTT:n pääjohtaja Erkki Leppävuori tulossa kättelyyn seuraavaksi. Tässä valtiosaliin saapumassa varmaan illan kuvatuimpia nuoria vieraita PMMP-yhtyeestä Mira Luoti ja Christian Björk. Hänellä on kiiltonahkakengät Minna Parikalta ja hänen asunsa on suunnitellut sisko Kirsi Ailio. Ja niin ikään PMMP:stä Paula Vesala, joka antoi äänensä myös Helinä Keijulle elokuvassa ja puoliso. Ja hän on Lauri Ylönen Rasmus-yhtyeen keulakuva. Ja siinä vilahti myös kokoomuksen kansanedustaja Reijo Paajanen Lappeenrannasta. Ja hänen perässään Johanna Sumuvuori Vihreiden kansanedustajista. Ja Jarkko näin. Jokelainen hänen puolisonsa. Ja Jari Larikka, kokoomuksen kansanedustaja Kouvolasta tässä näin. Ja tässä oli Pekka Huhtaniemi, ulkoministeriön alivaltiosihteeri, joka sai Suomen leijona ensimmäisluokan komentajamerkin. Ja Kaisa Korhonen. Ja näyttelijäpuoliso Matti Rasila. Ja heidän jälkeensä tulossa muusikko Kalle Chydenius. Isänsä poikia. Eli isä ja velimies jo olivat aiemmin kättelemässä. Niina Chydenius kättelee tässä. Ja tässä oli kansanedustaja Petri Salo kokoomuksesta. Ja hänen jälkeensä Nokian toimitusjohtaja Olli-Pekka Kallasvuo, puoliso Ursula Raniin. Ja tämä mielenkiintoisen näköinen mies on Howard Jacobs, vuoden professori, akatemiaprofessori. Maihin nousu kengissään. Työskentelee Tampereella. Yhdistettynä frakkia ja skottiruutua. Hauska.